ei se, niinku, se äänen ohjelmointi tai semmoinen. Ja äänen tekemisestä on poistettu fyysisyys kokonaan ja liike ja liikkeen ja äänen yhdistelmään. Tosiaan non-tactile, non-gestural musical instrument. Se tunnistaa erilaisia tämmöisiä spesifisiä suuntaohjelmia. Nämä eri suunnat ja funktiot on kytketty sitten synteesisoftaan, siis äänisynteesisoftaan, missä ajattelemalla näitä liikkeitä, niin manipuloin ääntä ja ihan totta kai kun sen oppii, että mitä ne eri liikkeet tekee niin musiikillisesti, niin sit niitä pystyy hallinnassa. Jokaiset siis nuotit ja ne niiden väliset semmoiset ääniyhdistelmät, niin ne mä tein.